No niin. Tervetuloa munkin puolesta tänne hienoon tilaisuuteen. Ja mä oon Linjamäen Suvi ja tuun tuolta Kauhavalta. Ja Vateeka-toiminnassa on ollut siinä mukana nyt reilu 10 vuotta. Ja nyt mä pidän teille semmoisen pika-infon sellaisesta asiasta, että jos läheisesi katoaa, ja lähinnä sitä ennaltaehkäisevää juttua siitä, että kukaan ei katoaisi. Ja meillähän on täällä näitä esitteitä sitten tuossa pöydällä ja samaten tuolla mäntyjen juurella on sitten myös näitä jaossa, että näitä kannattaa ottaa mukaan ja viedä vaikka sinne tuttaville, läheisille vähän niin kuin muistilapuksi. Ja ihan semmoisia tärkeitä asioita voisin siitä nostaa esiin, että millä tavalla me ehkäistään sitä toisten katoamista. Niin kyllähän se lähtee ihan sieltä, että ollaan vähän kiinnostuneista niistä läheisistä ja pidetään toisistamme huolta. Ollaan vähän kiinnostuneita siitä naapuristakin sillä lailla terveellä tavalla, että saa olla utelias, että mitä sille naapurille kuuluu. Ja aina kun ihmisellä on mielekästä tekemistä siellä kotona, niin silloinhan siellä myös viihtyy, eikä halua lähteä sieltä niin kuin etsimään sitä virkettä muualta. Ja tällaiset tilaisuudet on myös tosi hienoja, että tulee sitä muutakin tekemistä kuin siellä 4 seinän sisällä istuu. Ihan sellaisia hyviä asioita, mitä niin kuin on hyvä muistaa. Nykypäivänä on olemassa kaikenlaisia paikantimia, erilaisia opihälyttimiä, mitä voi asennella sinne kotiin. Ja sitten jos teillä läheisellä on semmoinen, on muistisairautta ja tällaista, niin hyviä asioita on, että voi vaikka vaatteita vähän katsoa ja valokuvata, ottaa valokuvia niistä vaatteista. Eteisessä ei kannata pitää 10 takkia saatavilla. Laittaa sinne vaikka se 1 tai 2 takkia. Niin heti jos sieltä toinen takki hävinnyt, niin tietää, että no nyt silloin se punainen takki päällä. Tai kenkiä, älkää pitäkö kaikkia 10 kenkää siellä saatavilla, vaan ihan ne muutamat kumpparit ja lenkkarit, niillä pärjää. Jos toiset puuttuu, niin tiedätte, että no nyt sillä mummulla on jalas sitten ne kumpparit, jos lenkkarit on jäljellä. Ottakaa valokuvia itsestänne, läheisistänne, tuttavistanne. On se tuore valokuva, sillä rippikuvan perusteella on aika hankala lähteä etsimään, että jos se on niin vanha kuva, niin nykypäivän puhelimella saa helposti kuvia. Sitten ihan yleinen ohje on semmoinenkin, että laittakaa tarrolla tai teipillä nimi ja puhelinnumero niihin polkupyöriin, rollaattoriin, mopoihin, millä nyt siellä liikuttakaa. Ja jopa sitä autostakin on hyvä ottaa kuva. Ihan senkin takia, että me ei tiedetä ikään, että voi jo kenelle tahansa sattua tuolla kun liikkuu niin jotakin. Niin on sitten, jos löydetään vaikka se polkupyörä jostakin, niin voidaan tietää, että hei, täällähän on se polkupyörä, että se on tässä ehkä kaatunut tai jotakin sattunut. Niin kun siellä on ne puhelinnumerot ja nimet olemassa siellä liikkumisvälineissä, ne on ihan hyviä. Jos sattuu, että se läheinen katoaa, älkää arkaako tehdä sitä ilmoitusta. Sinne 112 voi soittaa, kun on jotakin sattunut. Sitä ei kannata peljätä, että uskallankaan mä nyt soittaa. Siellä osataan neuvoa ja kertoa, miten edetä ja mitä tapahtuu. Ja sitten jos käynnistetään tällainen etsintätilanne, niin sitäkään ei tarvitse peljätä, että no minkälainen lasku sieltä nyt tulee. Siitä ei tule minkäänlaista laskua. Ne menee tuolta viranomaisen kautta, ne kaikki laskutukset menee sieltä sitten. Ja poliisihan on tässä etsintätilanteessa se viranomainen, joka on siinä niin kuin se asiaa hoitava viranomainen. Että Vapepan etsijät ei sinänsä lähde omatoimisesti sitä etsintää tekemään, vaan siellä on aina se viranomainen taustalla sitten hoitamassa sitä asiaa. Sitten kun soitetaan hätäkeskukseen, niin siinähän kannattaa jo vähän varautua siihen, että mitähän siellä kysellään. Eli voi vaikka kirjoittaa jo vähän muistiin niitä asioita siitä kadonneesta. Sinne voi laittaa sitä nimiä, ikää, tuntomerkkiä, mahdollisia vaatetusta, mitä on ollut päällä. Tai sitä, että mihinkä suuntaan on lähtenyt, tai se oletettu suunta.
Ja kannattaa muutenkin kirjoitella muistiin niitä kaikenlaisia asioita, mitä siinä viime päivinä on juteltu. Niitä, jos on ollut puhetta jostakin tuttavista, sukulaasista, ne on aika tärkeitä asioita siinä, kun mietitään, että mihinkä se ihminen on voinut lähteä. Ja aina paremmin ne muistuu mieleen, kun niitä kirjoittaa. Sitten suositellaan aina, että pysyttäisiin siinä kotona, koska ainahan se läheinen voi palata sinne kotiin. Jos siellä onkin tyhjä koti, niin se säikähtää uudestaan, että no eihän täällä ole nyt ketään. Että aina jäädään sinne kotia sitten odottamaan, että jos se sattuisikin tulemaan takaisin. Ja sitä ihan poliisikin suosittaa sitten. Ja aina, jos olette tehnyt sen hätäilmoituksen, soittanut sinne hätäkeskukseen, että se läheinen on kadonnut, tai sitten että on jotakin muuta sattunut, ja tilanne niin kuin selviääkin, että se palaa kotia, niin soittakaa uudestaansa. Ne välittää siellä sitten tiedot niille yksiköille, jotka siellä on asiaa hoitamassa. Niin. Mutta tärkeää aina se soitto takaisin. Paljon puhutaan myös tästä sosiaalisesta mediasta ja siitä. Viranomainen tekee niitä omia julkaisuja, niitä on hyvä siellä jakaa. Mutta sitten se, että jos ja kun kerrotta naapurille, tuttaville, että se teidän läheinen on kadonnut, niin muistakaa myös kertoa sitten, että kun löytyy, niin hekin sitten tietää, että nyt on löytynyt eikä enää ole se huoli ja murhe siellä. Että menee se tieto sitten eteenpäin. Sitten katsotaan, mitäs muuta tärkeää. Näitä tosiaan Vapepan etsintäryhmiä ja yhtä lailla SPR:ssä on etsintäryhmiä, niin niitähän on nykypäivänä tosi paljon eri alueilla. Täällä Evijärvelläkin on omansa ryhmä. Siinä on nyt vajaa parikymmentä Evijärven ryhmässä, sitten SPR-ryhmässä varmaan saman verran suurin piirtein, että löytyy toimijoita ja tekijöitä. Ja todella tärkeää työtä tekevät tällaiset vapaaehtoiset sitten. Mutta multa saa tulla kysymään ja hakea tosiaan näitä esitteitä. Niitä löytyy tuolta pöydiltä ja saa ottaa useammankin. Koska aina se, kun me viedään sitä tietoa eteenpäin, niin se on aina niin kuin askel eteenpäin ennaltaehkäisemään niitä katoamistilanteita. Ja saa tosiaan tulla kysymään sitten kaikkia, mitä tulee mieleen vielä muutakin, niin tuolta männyn juurelta löytyy mun tontti, niin sieltä löytyy sitten. Ja nytkin, jos on kysyttävää jollakin, niin saa kysyä tai jotakin ajatusta. Sellainen kysymys, että jos tekee katoamisilmoituksen vaikka sinne 112, niin tuleeko viranomaisilta sitten Vapepalle se etsimispyyntö tai tämmöinen, että itse ei tarvitse olla Vapepaan yhteydessä? Joo, eli viranomainen on aina se, joka vastaa siitä toiminnan käynnistämisestä. Viranomainenhan tekee ensin sitä omaa etsintää. Se vähän käy juttelemassa siellä läheisille, kenties partioilla, ajelee jo siinä alueella, missä katoaminen on tapahtunut. Ja sitten päättää, että nyt tarvitaan lisää apuvoimia, että tätä ei niin kuin löydetä heti. Ja viranomainen sitten käynnistää, että siellä on hälytysjärjestelmät, joiden kautta sitten käynnistyy siellä semmoisella tekstiviestihälytysjärjestelmä tai lähtee sitten tiedot niille hälytysryhmille. Et sitä kautta tulee. Ja tosi paljonhan nykypäivänä viranomainen löytää ihan sillä omalla perustyöllä niitä kadonneita. Et se tosi paljon niin kun löytyy hyvinkin nopeasti. Tuleeko muuta kysyttävää?